Nyt siirrytään ihoallergologiaan ja puhutaan ammattitaudeista ja allergisista sairauksista nyt nimenomaan työn näkökulmasta. Että allergioitahan nyt toki on valtavan paljon muitakin erilaisia, esimerkkinä nyt vaikka maapähkinän aiheuttama anafylaksia, koivu, siitepölyallergia, ruoka-aineallergiat, mutta nyt tässä me rajoitutaan ainoastaan nyt sellaisiin, mitkä liittyy työhön. Eli ammattitaudit, työn aiheuttamat sairaudet. Laki määrittelee sen tällä tavalla, että työstä pitää löytyä jokin, niin kuin tässä sanotaan, alle tai on alleviivattuna pääasiallinen syytekijä, joka sen ihottuman oireen taustalla on, ja se voi olla hyvin moninainen. Usein se on siis fysikaalinen, kemiallinen tai biologinen tekijä, ja tästä jokainen ymmärtää, että se tautiaiheuttaja kirjo on valtavan laaja. Työterveyslaitoksen internetsivulta löytyy sieltä ihan pääsivulta tämmöinen hyvä informatiivinen kuva, jossa kerrotaan työhön liittyvistä sairauksista. Ja niin kuin tässä nähdään, niin ihan kaikki niistä ei suinkaan ole tällaisia varmistettuja ammattitauteja, vaan voi olla sairaus, joka pahenee työssä. Eli silloin ei ole tämmöistä selkeitä niin kuin lain osoittamaa ammattitautidiagnoosia, sitä ei voida asettaa. Ja klassinen esimerkki tämmöisestä on esimerkiksi atooppinen käsiihottuma, joka hankaloituu märissä työtehtävissä. Sitten on osa sellaisia sairauksia, että selkeästi niin kuin työssä on jokin allergeeni tai merkittävä aiheuttaja, mutta ei voida katsoa, että se on pääasiallinen, eli sen syyosuus jää alle puoleen. Eli on muitakin syitä, joko siellä työssä sellaisia, joita voidaan niin kuin lain mukaan ajatella, että ne johtaisi ammattitautidiagnoosiin, tai sitten potilaalla on sairauksia ihossa, ihottumasairauksia, jotka muuten sitten pahenee, hankaloituu siinä työssä. Eli täytyy olla tänne pääasiallinen syyosuus, ja se on nyt tällainen niin kuin sopimustekninen asia, että se on 50% ja yli, jolloin voidaan ajatella, että kyseessä on työperäinen sairaus. No, ihoammattitaudit karkeasti, niitä on kahdenlaisia, ja ne on useimmiten käsien ihottumasairauksia, ja suurin osa niistä on ärsytyskosketusihottumia niin kuin tällaisena yhtenä diagnoosiryhmänä, ja sitten huomattavan laajakirjoinen joukko erilaisia allergisia kosketusihottumia. Ja nämä on usein niin kuin kliinisesti kokeneellekin lääkärille alkuvaiheessa, että jos ei pääse yhtään kyselemään potilaalta niin kuin sitä tarinaa, vaan ainoastaan katsoo niitä käsiä, niin nämä voi olla aika semmoisia samannäköisiä. Ne paikantuu niihin altistuskohtiin, niille alueille käsissä, mitkä on altistunut näille aineille, ärsykkeille, kemikaaleille. Ja sitten kun se altistuminen loppuu, päättyy, niin se ihottuma usein hankaloituu. Tyypillistä tuolle ärsytyskosketusihottumalle on sellainen, että se alkaa silleen pikkuhiljaa, ja kun sen altistuminen työssä jatkuu, niin se kroonistuu, pitkäaikaistuu ja vaikeutuu. Allerginen ihottuma on tyypillisimmillään sellainen, että se nähdään siinä kohtaa, mihin jokin työkalu, kemikaali tai muu tulee kosketukseen sen käden ihon alueella. Alkuvaiheessa se on siinä hyvin paikallisesti, mutta sitten jos se tilanne pitkittyy, niin kuin usein käy, niin myöskin tämä allerginen ihottuma sitten voi levitä laajemmalle alueelle siinä käsien iholla. No, tässä on Työterveyslaitoksen tuorein tilasto, joka nyt päättyy valitettavasti vuoteen 2015. He eivät ole pystyneet vielä keräämään sieltä nyt ihan tuoreinta tämmöistä rekisteritietoa, mutta tästä nähdään hyvin tällaiset yleisimmät ammattitaudit, vahvistetut vakuutusyhtiöiden hyväksymät. Meluvamma siellä on kaikkein suurin, mutta heti toisena ja kolmantena on nämä kaksi äsken mainittua, eli ärsytyskosketusihottuma ja allerginen kosketusihottuma. Ja jos nämä pannaan yhteen, nämä punaisella tässä merkityt pylväät, niin siitä nähdään, että tämä on hyvin, hyvin iso yksittäinen tautiryhmä, tämä ihoon liittyvä työperäinen ammattitautiihottuma. No, ärsytyskosketusihottuma on ulkoisen tekijän, kemikaalin, jonkun muun mekaanisen hankauksen, hiertymisen, hautumisen aiheuttama tämmöinen vaurio ihossa, joka johtaa ihotulehdukseen, ekseemaan. Siinä ihossa tulee pintavaurio, ja kliinisesti nähdään tämmöinen tulehduspunottava ekseema, josta on silmämääräisesti ei pysty kyllä heti sanomaan, että mistä on kysymys, vaan pitää sitä salapoliisityötä tehdä ja tutkia potilasta hyvin, hyvin tarkkaan. Tyypilliset paikat tälle ärsytyskosketusihottumalle on käden selät ja sormivälit, eli sellaiset alueet, jossa iho on käsien alueella ohutta. No, tässä on pitkä lista tyypillisimmistä työperäisistä ärsytyskosketusihottuman aiheuttajista, ja niin kuin nähdään, niin siellä on hyvin laaja kirjo erilaisia kemikaaleja, pesuaineita, öljyjä, teollisuuden, rakennusalan, kampaamoalan aineita.
Ja osa näistä aineista on myöskin sellaisia, että ne voi aiheuttaa allergian, niin kuin hetken päästä nähdään, mutta myöskin ovat selvästi ärsyttäviä. No, märkä työ, eli vesi. Vesi lienee se kaikkein yleisin, pesuaineet, hansikkaiden aiheuttama hautuminen, ylipäätään se, että kädet kastuu jollain tavalla, niin se on sellainen aika klassinen syy tässä työperäisessä ärsytyskosketusihottumassa, mutta niin kuin tuossa nähdään, niin likainen työ, pöly, pesu, puhdistusaineet, öljyt ja hautuminen, joka tässä tarkoittaa hansikkaan, eli suojakäsinen aiheuttamaa hautumista, niin sekin on tyypillinen syy. Eli aika usein on niin, että työssä tietysti pyritään suojautumaan suojakäsineellä, mutta toisinaan käy niin, että se hanska on syyllinen tähän ärsytyskosketusihottumaan niin, että se käsi pääsee siellä hansikkaan alla hikoilemaan, hiertymään ja hautumaan ja johtaa sitten siihen ärsytysihottumaan. No, allerginen kosketusihottuma on toinen kokonaisuus, eli tässä ihminen on ihollansa kohdannut työssä jonkin kemikaalin, joka pikkuhiljaa johtaa herkistymiseen, allergiaan. Sitä ei ihan tarkkaan tiedetä, että miksi osa tällaisen allergian saa ja joku ei saa sellaista koskaan. Mutta tyypillistä tässä on se, että se alkaa siitä altistuskohdasta ja pitkittyessään, toistuessaan, altistuksen jatkuessa, niin se pahenee, leviää ja hankaloituu. Ja toisinaan se voi levitä käsistä myöskin muille ihoalueille. Esimerkiksi hansikasallergia voi levitä tai jokin pesuaineallergia niin kasvoille, kaulaan. Tai sitten jos se aine on tämmöinen haihtuva, höyrystyvä, niin se voi levitä sitten muille paljaille ihoalueille. Näitä aineita on sitten vielä enemmän kuin näitä ärsytyskosketusihottuman aiheuttajia. Näitä on siis satoja, ellei tuhansia erilaisia. Ja tässä on pääryhmittäin listattu nyt niitä tyypillisimpiä, ja tuossa kohta näytän sieltä muutamia esimerkkejä. Metalleja, kumimateriaaleja, muovikemikaaleja, erilaisia antimikrobisia aineita, säilöteaineita. Mutta huomataan myöskin, että kasvit voi aiheuttaa tällaista allergiaa tietyissä puutarhatyötehtävissä, kukkakauppiailla. Kampaamotyö on sellainen iso kokonaisuus, johon liittyy paitsi ärsytyskosketusihottumaa, mutta myöskin sitten näitä allergisia ihottumia. Ja monet näistä aineista on sellaisia, että niitä tulee ihan arkielämän ympäristössäkin vastaan, eli kosmeettiset aineet, pesuaineet sisältää aineita, johon jokainen meistä törmää ja altistuu ja voi kehittää allergian, mutta ammattitaudista puhutaan silloin, kun se aiheuttaa työssä ihottuman. Se, miten me tätä tutkitaan, on tämmöinen todella vanha ihotesti. Toimii hyvin edelleen. Tätä on mietitty, voisiko tällaista korvata, kehittää jollain molekyylilaboratoriotutkimuksella, mutta siihen ei ole päästy. Noin yksinkertaisuudessaan se menee niin, että meillä on tällaisia kaupallisia testiaineita, jotka laitetaan selän iholle muutamaksi päiväksi, ja ne aineet sisältää nyt sitten näitä epäiltyjä kemikaaleja, joille sitä allergiaa haetaan ja tutkitaan. Ja näitä on satoja erilaisia. Ja tuossa tuo viimeinen kuva näyttää sitten tyypillisen reaktion ihossa, mikä tulee, kun potilaalla on todellinen allergia jollekin aineelle. Ikään kuin se ihottuma provosoidaan ja toistetaan tuollaisessa pienessä pyöreässä muodossa alumiinikupin alla. Tilastot näyttää näistä vahvistetuista allergisista työperäisistä kosketusihottumista tällaisen jakauman. Epoksiyhdisteet, eli tällaiset synteettiset muovikemikaalit, joita käytetään pinnoitustyössä ja vaikka viemärisaneeraustyössä, on selkeästi tällainen nyt uusi, yleistyvä, lisääntyvä allerginen kosketusihottuma ammateissa. Kumikemikaalit on siinä toisena, ollut vuonna 2015. Käytännössä varmaan nitrilikumikäsineet tässä muodostaa sen suurimman ryhmän. Sitten on tämmöinen isotiazolinoniryhmä, joka on erilaisten pesuaineiden, maalien, kemiallisten desinfektioaineiden ja muiden. Se on tämmöinen säilöteaine, ja sen jälkeen tulee sitten koko joukko muita aineita. Eli näitä on todella paljon, mutta siellä on tiettyjä trendejä, jotka nyt nousee, ja kohta näytän niistä lisää. Kumikäsineallergia on semmoinen vuosikymmeniä ennallaan pysynyt ammattitauti. Siinä on tapahtunut sellainen muutos, että ehkä aikanaan oli tällaisia luonnonkumin lateksin aiheuttamia ammattiihottumia käsissä. Enemmän tätä on Suomessakin tutkittu ja aikanaan selvitelty paljon, mutta nyt se on muuttunut sillä tavalla, että
niiden määrä ja yleisyys on vähentynyt, koska näissä hansikkaissa lateksipitoisuus on pienentynyt. Niitä silloin tällöin nähdään, mutta ehkä nykyään harvemmin. Mutta se, mitä edelleen ihan kuukausittain tulee vastaan, on näiden synteettisten kumikäsineiden aiheuttamat työperäiset käsiihottumat. Ja siellä ehkä yleisin on tämä nitriilikumikäsine. No, maalaustyö on semmoinen lisääntyvä työperäisten ihottumien aiheuttama ammattiryhmä. Kun ihoklinikka perustettiin silloin jatkosodan jälkeen, niin silloinkin sota-aikana tuohon otin, onko se nyt vesikko, toisodassa käytetty sukellusvene, silloinkin jo maalattiin, mutta niissä maaleissa ei aikanaan ollut tämmöisiä hienoja säilöteaineita, mitä näihin nyt osataan lisätä. Eli kun nyt kaupasta ostaa jonkun tikkurilan tuotteen, niin sitähän nähdään helposti, että se maali säilyy varsin pitkän aikaa ja sitä voidaan käyttää jopa vuoden kaksikin. Ja se, miksi se näin pitkään on käytettävissä, niin johtuu tämmöisistä isotiatsulinonisäilötteistä. Näitä on maaleissa, mutta sitten näitä on tosiaan hyvin monissa muissakin aineissa, ihan arkielämän pesuaineissa, kosmeettisissa aineissa, mutta työperäisessä asetelmassa niin maalit on semmoinen yleinen ryhmä ja näiden maalien säilötteet. Metallintyöstöä on tehty vuosikymmeniä. Sota-aikana sorvattiin granaatteja. Silloin ehkä käytettiin jotain leikkuunesteitä, en tiedä mitä silloin käytettiin, mutta se on lienee varmaan, että niissä ei kauheasti säilöteaineita silloin ollut, koska teknokemian teollisuus on sitten niin sodan jälkeen kehittynyt runsaasti. Ja nyt näihin lastuamisleikkuunesteisiin osataan lisätä tämmöisiä lisäaineita, jolla niiden säilyvyyttä ja ominaisuuksia voidaan niin kuin tehostaa. Ja nämä aineet nyt harmillisesti aika monet on sellaisia, että niihin voi liittyä metallityössä, sorvauksessa ja metallialan tehtävissä niin työperäistä ihottumaa. No, niiden metallintyöstönesteiden lisäksi sitten tietysti se itse se metalli, mitä työstetään, kromikobolttiyhdisteet nyt esimerkkinä, niin voi aiheuttaa työperäistä ihottumaa. Eli tuommoinen kulmahiomakoneen rälläkän käyttö metallin katkaisu laikalla voi aiheuttaa kromi- tai kobolttiallergiaa metallityössä. No, kampaamotyö on haastava kokonaisuus ja se johtuu siitä, esimerkiksi verrattuna tuohon äskeiseen, eli nämä on kemikaaleja, jotka nyt sitten hyvin laajalti esiintyy myöskin sillä kampaajalla usein. Hän on itse käyttänyt kampaamokemikaaleja, sitten hän kehittää työssään käsiihottuman. Ja aika monta kertaa ollaan sitten sen kysymyksen ääressä, että kumpi tuli ensin. Tuliko se ihottuma omassa käytössä olleesta hiusväristä, vaiko siinä työssä asiakkaalle laitetusta hiusväristä. Näitä kemikaaleja on valtavan paljon, ne muuttuu. Siellä on hiusvärejä, vaalenteita, permanenttiaineita, hoitoaineita. Ja valtaosa niistä tuotteista on tietenkin hajustettuja. Eli tämä on semmoinen iso ryhmä, johon me monta kertaa vuodessa törmätään. Näitä potilaita on meillä suhteellisen paljon. Kampaamotyöhön liittyy myöskin sit se ärsytyskosketusihottuma, koska se on märkää työtä. Eli näiden potilaiden kohdalla joudutaan hyvin tarkkaan sitä diagnostiikkaa miettimään. Eli tehdään laajat allergiaselvitykset ja sitten pyritään poissulkemaan niitä työperäisiä syitä. No, muoviallergiat on nyt tämmöinen uusi lisääntyvä ryhmä, niin kuin otsikko tuolla oli, että muuttuva kirjo. Niin tämä on sellainen segmentti, joka nyt on lisääntynyt viimeisen 50 vuoden aikana. Ja muoviallergioiden se pääasiallinen aiheuttaja on nämä epoksihartsit, eli pinnoiteaineet, kaksikomponenttiset aineet, joilla tehdään tämmöisiä kulutusta kestäviä pintoja, vesieristeitä, ja erityisesti sitten näitä viemäriputkisaneerauksia. Ne on siinä työstettävässä muodossaan, ne on tämmöisiä juoksevia, mutta sitten kun ne polymerisoidaan kovettajalla, niin sen jälkeen ne eivät enää herkistä. Ja epoksihartsia lisäksi on polyurtaanihartseja ja sitten näitä akrylaatteja. Polyurtaanihartsit, niitä käytetään tämmöisissä saumausvaahtoaineissa, ja niiden herkistävä kemikaali on nimeltään tämmöinen diisosyanaatti, niitä on erilaisia. Näitä on myöskin maaleissa, huonekalulakoissa, automaaleissa, hyvin monenlaisissa ympäristöissä ja jopa ortopedisissa kipseissä. Ja meillä on tähän ihan hyvät, tarkat ihotestiaineet olemassa, jolla tämmöinen polyuretaanihartsi tai isosyanaattiallergia voidaan sitten osoittaa. Epoksimaalit, niin kuin sanoin, on tämmöinen pinnoteaine. Tuossa on lattian pinnoitus käynnissä epoksimaalilla.
Ja nämä on hyvin herkistäviä aineita, eli tämmöinen ihan jopa kertakontakti altistuminen voi johtaa siihen allergiaan ja sitä kautta vähitellen sitten allergiseen ihottumaan. Ja se, missä nämä nyt on noussut erittäin suuresti esille, on tämä kaikkien tuntema putkistosaneeraus vanhoihin kerrostalorakennuksiin. Eli tätähän tehdään nyt joka puolella Turkua ja Suomea ja varmaan maailmaakin. Ja epoksihartsit on nyt niitä aineita, joita näihin viemäriputkiin sitten paineilmalla työnnetään. Ja se työ ja siinä työssä suojautuminen on nyt hyvin, hyvin keskeistä. Eli se tapahtuu tämmöisellä laitteistolla, jossa tämmöistä sukkaa kastetaan siihen vielä herkistävään ja juoksevassa muodossa olevaan epoksihartsiin, ja sitten koneellisesti se työnnetään sinne viemäriputkeen. Ja niin kuin tässä kuvassa nuo punaiset nuolet tuohon olen laittanut, niin tässäkin tällä työntekijällä on kyllä selvästi puutteellinen suojaus, eli paljaat käsivarret on siinä näkyvillä, ja tämä on hyvin semmoista roiskuvaa ja likasta työtä. Eli näitä potilaat meillä on nyt lisääntyvästi. Ja työterveyshuollon pitäisi nämä tunnistaa ja ohjata sitten hyvään suojaukseen. Eli pitäisi olla pitkävartista, moninkertaista hanskaa, hyvät suojavaatteet, niitä pitäisi vaihtaa, niin ei saisi koskaan kastua läpi. Eli työterveyshuollon rooli tässä näiden työntekijöiden ja niiden yritysten niin kuin tämmöisessä työsuojelussa ja sen valvonnassa on hyvin tuota keskeinen. Työterveyslaitos on laatinut nettiin tämmöisen kaikille vapaan käytettävissä olevan epoksikansion. Tämä löytyy ihan tuolla nimellä Googlesta. Eli tämmöinen kannattaisi jokaiseen putkistosukitussaneerausfirmaan kyllä sinne kahvihuoneeseen hankkia. Tämä on aika paksu nippu, mutta siellä on ihan yksityiskohtaiset ohjeet siitä, että miten epoksipinnoitustyössä suojaudutaan ja vältetään sitten se allergia. Se harmi tässä allergiassa on, että nämä on nuoria miehiä usein, nämä on aika hyvin palkattuja töitä, ja tämmöinen allergia voi kehittyä jopa ihan ensimmäisen työviikon aikana, ja sen jälkeen se ihminen joutuu sairaslomalle, se on niin hankala ihottuma, että hän ei enää siinä pärjää, ja käytännössä sitten työ loppuu siihen, eli tämmöistä työtä hän ei voi sitten kerta kaikkiaan enää tehdä. Hän saa jopa, usein ne potilaat saa oireita, vaikka ne kävisi siellä työpaikalla, eli se voi tulla ilmavälitteisesti se allergia sitten sellaiselle, joka on herkistynyt. No, tähän nyt epoksiin liittyen sitten vielä uudempi asia, eli autonvalmistus. Tämä on mullekin ollut semmoinen nyt ihan tässä viime vuosina, niin on oppinut tällaisen asian, että autoja ei toki enää nykyään hitsata. Eli näistä kuvista nyt ehkä kaikki tiedostaa, että meillä on tuolla länsirannikolla, taitaa olla Euroopan suurin, ellei toiseksi suurin autotehdas, eli Valmetti, joka aikanaan siis valmisti Saappeja, sitten tehtiin Porschea ja sitten jotain muuta urheiluautoa, mutta nyt siellä tehdään kahden sortin Mersua. Eli tuossa on kuvassa tämmöinen GLC-sarjan iso kaikkien unelma, ja vasemmalla on sitten tämä, mitä ne aikanaan tekivät. Eli nyt autovalmistus on muuttunut sillä tavalla, että hitsaus ilmeisesti vähenee, tämmöinen siis sähkö, klassinen hitsaus, ja roboteilla levitetään epoksiliimaa näiden autokomponenttien kiinnittämiseksi. Ja syy on siinä, että tai se selitys taustalla on ilmeisesti se, että silloin tosiaan sen auton korrosio kestävyys paranee, kun ei tule tämmöisiä pistehitsisaumoja ja kulmia, vaan ne komponentit saadaan niin kuin siistimmin ja tasaisemmin yhteen. No, robotti siihen on valjastettu ja se tekee sen nopeasti, tehokkaasti ja tarkkaan, mutta ihminen tarvitaan siihen sen epoksipurseen poistamiseen. Eli kun robotti liittää ne saumat tai ne komponentit yhteen, niin se epoksi pursuaa sieltä saumoista, ja siihen nyt ei ole vielä keksitty sit robottia, joka viimeisteli sen homman, vaan se on ihminen. Ja meillä on nyt muutamia tällaisia potilaita ollut yllättävän paljonkin, jotka on kehittänyt nyt tässä viimeistelytyössä tällaisen epoksihartsiallergian. Eli on käytetty ehkä vähän puutteellista suojausta, hansikkaita, jotka on ollut liian lyhyitä, jolloin käsivarret on altistunut näille purseille. No, tässä autotehtaassa tämä epoksihartsiallergia ei ole ongelma, koska siellä on satoja erilaisia työpisteitä, eli nämä potilaat pystyvät helposti siirtymään uuteen työtehtävään, ja tämä ongelma väistyy. Mutta tämmöistä ei nyt maailmalla ole kuvattu, me on käyty kirjallisuutta läpi, eli epoksihartsiallergia hyvin monessa niin kuin asetelmassa nähdään, mutta tämmöisessä autovalmistuksessa sitä ei nyt vielä ole kuvattu, ja meillä on nyt ajatuksena tämmöinen ihan kansainvälisesti yrittää raportoida sillä ajatuksella, että tämmöinen nyt tunnistetaan, tämmöinen ilmiö, ja pyritään sitä sitten korjaamaan sitä työn kuvaa ja suojautumista. No, näiden polyuretaanihartsien ja epoksihartsien, eli muoviallergioiden kolmas muoto on sitten akrylaattimuoviallergia,
Ja siitä ehkä tämmöinen yleisin tunnetuin muoto on nyt sitten näihin muovikynsiin, akryylikynsiin liittyvä allergia. Tämähän voi tulla kuluttajalle, jos kynnet laitetaan vähän huonosti, niin voi tulla hankala sormenpääihottuma, mutta se voi myöskin kehittyä sille kynsimuotoilijalle, joka näitä laittaa. Nämä aineet läpäisee hyvin nopeasti suojakäsineet ja aiheuttaa myös hyvin nopeasti allergisen herkistymisen. Toinen, missä näitä akrylaattimuoveja käytetään, on hammasprotetiikka, eli purentakiskot valmistetaan näistä akryylimuoveista. Ja tässä on hyvä muistaa, että jos tämmöistä itse käyttää, niin se ei ole ollenkaan ongelma. Nämä ei enää silloin, kun ne on kovettuneet ja sinne suuhun laitettu, ne ei sieltä käytännössä ketään herkistä. Mutta se ongelma on siinä, kun näitä muovataan, eli se hammasteknikon työ. Jos siinä suojaudutaan huonosti, niin on muutamia sellaisia nuoria ihmisiä ollut, jotka on jo opintovaiheessa kehittänyt, ovat siis opiskelleet hammasteknikoksi ja sitten on ollut suojaus niissä opintojen harjoitustöissä vähän puutteellista, on tullut akrylaattiallergia, ja se käytännössä tarkoittaa, että ne opinnot loppuu. Eli silloin enää hyvää suojauskaan ei auta, jos sen allergian on päässyt kehittämään. No, näitä on sitten hyvin monenlaisissa muissakin tilanteissa, eli tämmöiset kierreruuvilukitteet, painoala, fleksopainotyö, eli painokoneet nykyään käyttää näitä tämmöisiä valokovetteisia akrylaatteja, eli tehdään kaikennäköisiä isoja ilmoituksia, mitä kaupoissa näkyy, ja tuolla kadunvarsilla ne on usein näitä muoviakrylaatteja. Ja silloin, kun sitä akrylaattia käsitellään, se on siinä kynsimuotoilijan työssä tai näissä ruuvilukitteissa, ne on usein tämmöisiä niin aika pieniä pulloja, astioita, ja sormin niitä käsitellään. Ja vaikka olisi hanskat kädessä, niin ne menee niistä hanskoista hyvin herkästi läpi, ja tulee tämmöinen tyypillinen akrylaattisormi-ihottuma, pulpiitti nimeltänsä, eli se ihottuma painottuu tuonne sormenpäihin, ja on hyvin semmoinen kivulias ja halkeava, ja työn tekeminen sen jälkeen on käytännössä mahdotonta ja hankalaa. Samanlainen sormenpääihottuma voi liittyä sitten myöskin kasviallergioihin, eli monet kasvit paitsi voivat ärsyttää, mutta myöskin voivat sitten herkistää. Tämä usein kyllä vaatii aika pitkän altistumisen, eli toisin kuin nämä muoviallergiat, epoksi- ja akrylaattiallergiat, jotka voi herkistää ihan kerta kosketuksesta tai ihan viikossa tai jo vähän pidemmässä ajassa, niin kasviallergiat ei yleensä kehity niin nopeasti, vaan se vaatii usein aika pitkän altistumisen. Mutta puutarhatyö, kukkakauppiaat, kasvien kanssa tekemisissä olevat ihmiset voi kehittää tämmöisen sormenpääihottuman. Ja jos se tulee tulppaaneista, niin kirjallisuus tuntee tämmöisen käsitteen kuin tulppaanisormet, joka on tämmöinen samanlainen sormenpääihottuma. Kiitoksia.